alkaa olla kohta siantappoaika, niin mitenkäs teillä ennen, pidettiinkö teillä sikoja? Kyllä meillä sikoi oli. Joka vuosi oli sikoi. Muutama sika oli ja ainakin yksi sika tapettiin itselle. Ja se tapahtui sillä viisiin, että mentiin karjakeittiöön. Sikalla oli siinä karjakeittiön takaa ja se sika talutettiin karjakeittiön lattialle. Isä otti taskusta pistoolin. Se oli aika pieni pistooli, että se mahtui tuonne kämmenen sisään ja mittasi, mutta kuitenkin se on sen verran tehokas, että kyllä se sika kellistyi. Pantiin se ampui sen sian ottaa, sika meni nurin, siitä vaan puukko kulkku ja verta laskettiin kuuppa ja kuupasta taas ämpäri. Ja siitä verta täytyi vispata koko ajan, ettei se hyytynyt. Ja siitä kun se saatiin veret ulos, niin sitten se kaltattiin, valeltiin kuumaa vettä, kiehuvaa vettä sian kylkeen ja raavittiin tylsällä puukolla tai kuupan reunalla se karva pois, että siitä tuli ilman siviä. Siitä se nostettiin kinturiin. Karjakeittiön katossa oli alun perin rakennusvaiheen aikaan jo laitettu 2 koukkua näin kaukaa toisista. Ja siellä koukussa laskettiin sellainen köys. Meillä on varta vasten siihen tarkoituksia olevat määrätyn pituiset köylet, jossa on lenkki päässä. Ja sitten putki, vesijohto, 5 vartin vesijohtoputki työnnettiin siitä sian sorkkien läpitte ja sitten alettiin kiertää niillä köysillä sit putkeen, niin siitä se nousi ylemmäksi ja ylemmäksi, että vaikka on kuinka painava sika, niin se köykäiset nousi sinne lähelle kattoon. Oliko se silloin halkastuna, että ne on sian puolikkaat? Siis se halkasti sen jälkeen, kun se oli jo siellä. Halkastiin siellä. Sen jälkeen, juu. Niin kuin minä olen nähnyt sen vasta sitten, kun se on ollut puolikkaina. Kinturis kerran muistan vaan, kun minä olin semmoinen altakouluikää ja olikohan isoveli semmoinen 10 vanha. Ja oli siantappo ja sitten Jussi tulee hirveän innoissaan, että kohta ne ampuu sen. Ja minä sitten taapersin sen perässä ja sieltä tulee sitten pettynyt isoveli meidän navetan ovelta, että no nyt ne putsaa jo sorkkiin. Ja minä olin vähän epävarma, että pitäisikö tässä nyt olla kauhean surullinen vai oikeastaan iloin, kun se homma oli jo ohi. Niin. Mut sitten, mitäs niille sisäkaluille tehtiin ja kukas putsasi suoliin? Se ei vissiin ollut semmoinen toive. Se teurastajahan halkasi sen sijaan ja laskettiin ne sisäkalut pois ja siitä niin kuin maksautettiin talte ja sitten ne suolet pantiin eroon. Äiti putsasi ne suolet siitä, se on siitä tottunut. Ja siitä muije homma. Niin oli. Ja sitten kun ne tyhjennettiin ja pesti ja siitähän ne suolet täytyi kääntää ja niitä monen kertaa vettä vaihlettiin monta kertaa, jossa niitä huuhlottiin. Siitä meitillä on vielä sellainen tapa, että pantiin yhdessä vaiheessa kouralliin kalkkia sinne suolien pesuveteen, niin se kalkki niin kuin valkaisi ja siitä poisti, ettei sinne jäänyt yhtään sit haisua. Niin, juu. Ja sitten kun ne on muutaman päivän lioteltu ja käännelty, ettei niistä taatusti haissu eikä mitään, niin siitä tehtiin makkarat. Äiti keitti ohraryynipuuron, johon pantiin sitten mausteit, sipulia ja pippuria, kun sinne nyt pantiin. Ja sitten se veri kaalettiin sinne siitä, että siitä tuli se makkarus. Sen takia niitä sanottiin verimakkaroiksi, kun se veri pantiin sinne, että ei tule punaisen mustaa puuroa.
Niin, ja se on nimenomaan makkarust se. Makkarust. Se sisusta, täyte. Niin, se täyte on makkarus. Juu. Ja sitten tehtiin ohutsuolesta kierttimakkaroja. Juu. Ja noin ne suolethan pantiin makkaratikul. On saanut tämän pituinen tikku, joka vuolti kahta päätä teräväksi. Itse pantiin keskeltä poikki ja sillä tavalla niin kuin neulottiin se suolen pää kiinni. Ja sitten sinne alettiin kaataa sit makkarusta sellaisen lehmänsarvi ratil. Toinen piti sit kiinni ja toinen kaatoi kuupalla. Sitten kun se oli täyteen, niin sitten se toinenkin pää neulottiin sillä kiinni. Jos ei sattunut, että kuka oli tehnyt niitä makkaratikkuja, niin voitiin ne sulkea kalastajalangalla se suolenpää samalla viisin kuin säkin suu. Teit siellä koskaan makkaratikkuja? Kyllä me tein niitä tikkuja. Joo. Ja lehmänsarvelle sitten sitä täytettä laitettiin. Meilläkin, mä muistan, että on ollut semmoinen makkarantekosarvi. Joo, se on se sarvi oikein olemassa. Vähän siitä ohuemmasta päästä sahattu palaa pois, että siitä sentään jotain sai läpi. Joo, ja siitä ne paistettiin mieluummin vähän heikossa lämmössä, että ne vähitellen paistui eikä ne palannut. Ja sitten ne hautui. Ja sitten mitä paksummat suolet ja vanhempi sika ja rasvasemmat suolet, niin sitä paremmat on makkarat. Rasva se on, joka ruoalle maun antaa. Joo. Siihen aika antoi keisar Augustus käskyn, että koko valtakunnas oli toimitettava verollepano. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui silloin, kun Kyrenius oli Syyrian käskynhaltijan. Kaik menevät kirjoitutta itsensä veroluvettelo jokahin oma kaupunkihin. Niin Joosefkin läks Galileasta Nasaretin kaupungista ja men verollepanoa vasten Juutea Taavitin kaupunki Betlehemmi. Se kun itse kuului Taavitin suku. Se läks sinne yhdessä kihlattusa Marian kanssa, joka varttu lasta. Kun ne oli siellä, niin Marian synnyttämisen aika tuli ja se synnytti pojan ja se oli sen ensimmäinen lapsi. Se kapaloitti lapsen ja pani sen soime, kun niille ei ollut tilaa siellä majatalossa. Siinä lähellä oli paimeni yöllä ulkoa vahtimassa laumaja. Yhtäkkiä niiden edessä seisoi Herran enkel ja Herran kirkkaus ympäröitti ne kaikki. Paimenet pelästyvät mahdottomasti, mutta enkel sanoi niille, että älkää pelätkö. Minä tulin ilmoittaa teitille ja koko kansalle suuren ilosanoman. Tänään on teitille Taavitin kaupungissa syntynyt vapahtaja. Se on Kristus, Herra. Tämä on teitille merkkin, että työ löydätte lapsen, joka makaa kapaloittun soimes. Ja siinä samassa oli enkelin ympärillä murha taivahalliin sotajoukko, joka ylisti Jumalaa ja sanoi: Jumalan on kunnia korkeuksissa ja maan päällä rauha niillä ihmisillä, jota se rakastaa. Kun enkelit olivat mennyt takaisin taivaha, niin paimenet sanovat toisille, että lähdetään Betlehemmi itse katsomaan, onko siellä tapahtunut sellaista, mitä Herra meitille ilmoitti. Ne läksivät kovalla kiirehellä ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makas soimes. Kun ne tän näkivät, niin ne kertovat, mitä niille on lapsesta sanottu. Kaikki, jotka kuuluvat, mitä paimenet sanovat, olivat kovasti ihmeissään. Mutta Maria piilotti sydämehen kaikki, mitä oli tapahtunut, ja itsekse aattelsit. Paimenet läksivät ja kotomatkalla ylistivät Jumalaa siitä, mitä olivat kuulleet ja nähneet. Kaikki oli ihan niin kuin niille oli sanottu.